Gildo, intohimoinen yrittäjä Gildo Pallanca Pastor johtaa useita yrityksiä, jotka sijaitsevat Monacossa ja kaikkialla maailmassa. Innovaatiot, teknologia ja haasteet ovat hänen urapolun ja projektien ytimessä. No niin, tässä on tämmöinen vähän tuntuu jotenkin katselee näitä sivuja, niin vähän sielun veljeyttä, vai miksi tätä voisi nimittääkään. Joo, näin on elämyksiä tarjottu, ja tekniikka ja energia. Täällä on näitä minun suunnitelmia, näistä olisi tarkoitus nyt patenkoa kyhätä. Joku semmoinen katsottava video, jossa sitä voisi sitten näyttää joskus myöhemminkin näille nuoremmille sukupolville sitten. No niin, sitten tulee tämä paluu Monacoon. Bugatti EB110SS jäänopeusennätysautolla. Maaliskuussa 1995 monakolainen liikemies ja kilpakuljettaja Gildo Pallanca Pastor teki Bugatti EB110SS:llä Suomessa jäänopeusennätyksen, joka pysyi lyömättömänä lähes 20 vuotta. Classic Driver oli paikalla, kun auto palasi lyhyesti Monacoon. Niin, ja tässä luen. Tässä on Gildon mietin lauseita. Miksikään aforismi. Intohimoni on muuttaa mahdottomista unelmista totta. Rakastan projekteja, jotka ovat poikkeuksellisia, käsittämättömiä, epätodennäköisiä. Jotkut saattavat kutsua minua hulluksi. Sanoisin, että olen mies, joka yrittää muuttaa maailmaa, mullistaa ihmisten ajattelutavan. Mutta pääasiassa olen provokaattori. Haaveilija ja harrastaja. No näin, Gildo Pallanca Pastor tuumii itsestään tässä. Niinhän sitä ollaan me kaikki vähän. Mutta kyllä me nyt itsestä jotakin tiedetään, jos tässä nyt on kohta vuosisataa seurustella itsensä kanssa. Niin jotakin tiedetään. No, tässä on tämmöinen. Tätä tarinaa tästä yrittää. Intohimoni on muuttaa mahdottomista unelmista totta. Rakastan projekteja, jotka ovat poikkeuksellisia, käsittämättömiä, epätodennäköisiä. Jotkut saattavat kutsua minua hulluksi. Sanoisin, että olen mies, joka yrittää muuttaa maailmaa, mullista ihmisten ajattelutavaa. Mutta pääasiassa olen provokaattori, haaveilija, harrastaja ja niin poispäin. No niin, tässä oli Gildon tämmöinen aforismi, mietelause, miten tämä sanotaan. Mutta näin on, hienoja, hienoja lauseita. Ja joka sana on varmasti 3. maaliskuuta 1995. 28-vuotias monekaski seisoi jäätyneen järven pinnalla lähellä Oulun kaupunkia. Kyseessä oli kuitenkin tässä Oululahti tai niin sanottu Kempeleenlahti. Oulun kaupunkiaja antoi Bugattinsa oveen nousta armollisesti taivaalle, lukuun ottamatta loppukäytön muutosta ja tehdas asentamaa lisäpainolastia. Auto oli täsmälleen sama kuin mikä tahansa muu tuotanto EB110. Pastor esitti jopa piikkejä tavallisten maantierenkaiden pitää riittää. Pastor onnistui 7 kilometrin luistin radalla, hän saavutti nopeuden 315 km/h ja vaikka Fia laski
numeron myöhemmin, 296,3 kilometriä tunnissa homologioinnin aikana. Jäänopeus säilyi vuoteen 2013 asti, jolloin pukautti Audi RS6:lla. Pian sen jälkeen Pastor muisteli seikkailua monakalaisessa lehdessä. Se oli aika hullu ennätys, koska näin aaltoja radan lopussa hän selitti. Suurin haaste oli välttää joutumasta veteen. Minun oli kaikki esimerkiksi porot ylittämässä polkua. Joka tapauksessa suomalaisia kiinnosti maailman. Joka tapauksessa suomalaisia kiinnosti näkemään moneen kaskin menevän heitä nopeammin jäällä. No niin, tämä selittyneen sillä, kun meillä oli täällä omat jäärätajat ja Juha Kankkuset ynnä muut. Kankkunen ajoi 2 kertaa sitten nopeammin tätä jääradan maailmanennätysnopeutta myöskin samaisella lähes samaisella jääalueella. Vaikkakin tuolla ylempänä pohjoisessa, että mentiin jo sinne kellon viiva Olhavan korkeuden. No tämmöinen oli tässä tämä Pasteurin juttu. Täällä löysin tämä mestarismien sivut, Kilto, yrittäjä Pallanka, Pasteur. Hän on kerännyt paljon näitä ennätyksiä. Se Lumetro-idea on siinä, että tämä on semmoinen monikäyttöinen juttu, että se toimii myöskin kesällä. Talvella sitä voi käyttää pelastustehtävissä, retkeilyssä, kalastuksessa, pilkkilä ja niin edelleen. Ja sitten kesä, kun tulee, niin kesäksi tämän saapi sitten nostaa pois tuolta jalustaltaan ja laittaa sen sitten vesille. Kas kumma, näin, siellä on vesikulkuneuvos, täällä on huippusievä ja nopea, yöpymismahdollisuudella on varustettu sitten kruiseri, näin.